päivän video. Tänään, no, se on taas IFC meidän jälkeen alkaa. Ja mun tiimi on 85. Mut oon pelannut ennen, niin nyt mä oon tälleen mitään. Ja mitään. Tässä on mun tiimi. Mä oon ostamassa Maddisonia tän tilalle. Mä menen ihan hyvin. Mä oon ollut malkeottelua, joka muuten mä pelaan tässä. Mä en pelaa sitä malkeottelua nopea teidän kanssa. Tää! Mä menen joka päivänä nähdäkin videota. Joka ei tuu, niin mä en voi vaan kuvata. Se aamuisin ehkä tulee. Ja aamuisin tulee video. Enkä tarvitse kelloaikaa, mut niin. Tänään tulee nyt vasta. Ja aika myöhään. Tällaista tiimi. Rating 0 LV:nä. Mulla oli tällainen monessa vahingossa pukkiin Xbox tai juu. Vahingossa. No, en tiedä kuuluko mitään ääniä. Mä sit selostan. Fabinho vetää. Siinä Osimhen tekee jotain. Mulla on kääntyä ja tehdä maali. Ei tee. Ja miksi? Fabinho. Ei. Müller. Ei. Ei saisi vetää maaleja päin. Rää. Noniin, come on. Noniin, jätetään nyt pallo pois. Mä pitää niin hävitää tää ei mua kiinnosta. No mä hävitä! Se on monta säpi kun tää vaan pyörittää. Ei jumaa. Eikö se niin pyörittää tota? Noniin. Meillä on paljon unalaalla. Pistää tohon. Fight. Pistää tohon. Ei. Ei tuo meidän taktiikka ollut ikinä meidän peleissä. Tää on ihan erilainen. Ja paitsio. Aika hyvin nähdään paitsio kyllä. Ihan vitsin hyvin. Joo! Elää! Oliko paitsi vai onko se oli paitsia? Miksi te keskitätte tonne? Keskitätkö tonne? Jos on paitsio, niin sitten älkää tehkö noin. Jätäkää se. Niin tyhmä. Se on Müller, mikä ei ole paitsiossa. Siinä palloon. Mun ei tajuu. Ja tossakin ole. Aitteks te näistä keskittyy siihen teidän vetoihin? Näyks se kotavaihtaja olisi jo sillä, että kyllä oliko se kototulossa. Mä en tykätä tosi näin se tosi oulosti jostain syystä. Ja se mä oon mun pussukilla. Missä? Juu. Mä en eka puolen aika. Ei tehdä vielä vaihtoa. No okei, tehdään vaan. Pukki tuu kentälle. Ja Osimhen me Mülleriin. Eikö mene tän tilalle? Taktiikka muutoks. Ja näin mennä. Nyt on tossa. Jos mä toistella. Mä käydään pidempään, mutta hällä väliin. Oikeesti tässä mun käydään pidempään vai sama verran mitä mä kävelen nyt? Mä juoksen nyt ihan oikeesti. Mä en tekee maani, jos mä juoksen. Ei tee. Mä oon ihkana meidän joukkuekaverit. En mä tiedä, miksi mä juoksin ees. Ai! Maali! Come on! Hyvä! 1-0. Meillä on pussi täällä. Okei. Nyt katsotaan ne saakos tulee. Saanko valmittelee? Mitä on lähtee, että eikö mä ajattelin, vai ei? Sitten Maddisonin lahat. Tämän vaan videon jälkeen. Tai mä teen jotain muuta. Heti tupeen kun mä oon vaan ukkumonut. Ja juu.
Tuolla keitin noin ehkä pussissa. Siinä on ollut pankkapisteitä jonka. Tulee viimeinen päästä. Mikä lähti. Ja se on 2-0. Minuuttia. Nyt tää video kestää 10 minuuttia. Juu. Ja 5 minuuttia. Alkaa video. Hieno maali. 4 minuuttia, hyvä. Usein se on minuutti 2-3 myöhässä. Anko lohti 7 minuutin päästä. Juu. Sitten se pallo. Okei, näin. 7 päiväitä. Noin. Hyvin puhutaan pallo. Onko tästä control? Tähän. No. Tähän tulee. Pallo. Noin voitto 2-0. Tyytyväisiä voi olla. Kai. Mennään vasta näin.